kulmaukseen, josta Saipan Oskari Lehtinen tulee voittajana. Ja sitten lähtee Santeri Virtasen veto ja se on pesässä. Ja taululla numerot 4-1. Ja kylläpä laittaa Santeri Virtanen sellaiseen fiiskaan, että ohoja sentään. Nähdään aivan hetken päästä uusintana, mutta kauden toinen maali on Saipana Santeri Virtaselle tosiasia. Hän pelaa siis tuo Red Bullin kultainen kypärä päässä ja Tero Lehteräkin aika leveä hymy kasvoillaan. Kyselee vähän, että mistäs tuo oikein tuli. Eri kauteen jakaa jaosta ja se on kyllä sellainen potku, että alta pois. Tässä vielä kerran. Kabum! 4-1. Ja Santeri Virta.